Joo, saunasta tulin tauolle just ja sitten mietin yhtä videoa, minkä katsoin englannin kielellä, niin tästä pitäisi puhua ehkä suomen kielelläkin kans jotain. Siinä käytiin läpi miesten ja naisten välisiä eroja, niin ekana sanottiin, että naista ei ole luotu myrskyihin. Miehillä on semmoinen niinku kyky taas sitten selviytyä myrskyistä. Niin sitten siinä mainittiin se, että jos sä meet Ranskaan joskus ja siellä tulee niinku yhtäkkiä vettä taivaan täydeltä, niin kaikki tulee myymään niinku tosi halpoja sateenvarjoja niinku alun perin huonolaatuisia ja noin poispäin. Niin todennäköisesti moninkertaisella voitolla sinne kadulle. Ja sitten kun se nainen ostaa sen sateenvarjon, niin se tekee sen tehtävän, että se saa sen naisen kuivana kotiin. Jos se nainen tulisi märkänä kotiin, niin sehän haisisi ihan uitetulle koiralle ja noin poispäin. Ja kuitenkin sen naisen täytyy kantaa se halpakin sateenvarjo sinne kotiin, että se säilyy kuivana. Niin sateenvarjo on se mies käytännössä tässä esimerkissä. Niin joo, voidaan ruveta miettimään jotain merkkisateenvarjoja, että joku Louis Vuitton, tekeekö ne sateenvarjoja, puukahva siihen, niin nämä on painavampia kuin se halpa sateenvarjo, että se vaatii nyt sitten vahvemman naisen kantamaan sitä sateenvarjoa. Ja totta kai sekin, jos toimii kunnolla, että ei ole rikki, niin hoitaa sen naisen kuivana kotiin. Mutta mitä sitten, jos se nainen ei kanna sitä sateenvarjoa? Onko siitä sateenvarjosta paljon hyötyä, jos se niin kuin jää siihen maahan? Tai niin kuin hajoaa, jos se on rikki? Sen naisen pitää kantaa sitä sateenvarjoa, eli sitä miestä. Yksi tämmönen parisuhde mulle. Kiitos.